Jaha, päivää ja niin kuin huomaatte, niin hoppy on tuolla takana ja ajattelin, että jos sitä nyt tekisi pikku videon tästä, kun lähdetään ulkoiluttaan, niin tällä kertaa sitten ihan teidän kanssa. Mutta mulla oli semmoinen projekti tässä aamulla, että minä vähän pesin tätä tuolta ylhäältä, koska tuli niin hyvä keli, aivan perfekti keli tämmöiseen asuntovaunun pesemiseen, niin otetaan se tässä välillä nyt pois alta. No niin, nythän se on hyvä, kato, lähteä pikku reissulle, niin ennen sitä tehdä tämmönen pesu hopylle ja vettä sattaa, niin tässä kato yhdistyy kaksi asiaa, niin kuluu vettäkin vähemmän nyt. Eli tuossa on vähän mustaa tässä hopun pinnalla kertynyt talvisäilytyksessä, niin jo tuossa putsasin tämän, kuule, oli tämä on melkoista ärmättiä ainetta, toimii, niin ei kai siinä, lähdetään putsaamaan. Me täältä, voi, tähän se kato puhas laitos olla, kun lähtee maailmalle, tuolla edustuskunnossa. Oho, onpas täällä mustaa. Tämä lähtee tästä, niin vähän tuohon ja noin. Vaikka tässä on suojassa ollut tämä vekotin, niin silti se on aina vähän, että se ottaa jostakin sitä pölyä tuon. Noin, nyt vähän aikaa tuossa ja odotetaan. Joo, siinä ei tarvitse hetken siinä olla, niin katsotaanpa, on mulla täällä tämmönen pieni akkupainepesurikin, mutta katsotaan sitä, mä oon niin märkä, että tämä voi olla, että sen kuule lähtee tällä. Joo, ei ongelmat. Kattokaas nyt, kun tulee kuule kerta kaikkiaan. Tulee kuin uusi. Tämmönen, tämä on hyvä. Täältä lähtee. Tämähän onko uusi? Kyllähän tuli kuule puhas. Aivanko uusi. Olen tyytyväinen. Muutenhan tässä on kaikki ihan kunnossa. Että tää on ikkunatkin on nyt puhtaat myös täältä ja kaikin puolin. Niin. Jees. Katon, mä haluan vielä pestä sitä toiseen kertaan, koska se vaatii tai vielä syksyllä, koska sinne tulee ihan varmasti vähän roiskeita tässä reissun aikana. Ja tämä aivan kuulkaas. Tällä ensimmäisellä vedolla lähti noin puhtaaksi. Onhan se komia ja vielä vähän komistu, kun tuonne ylös ilmaantui tuommoinen metsämänin kyltin viereen, laitoin lätkäsin omaani tonne, niin nyt on kuulkaas merkattu peli. Juu, että semmoista. Mutta nyt se on suurin piirtein valmis. Sen isommista ihmettelyistä, niin lähdetään porukalla pikkunen pyörähys tekee tuonne pohjoiseen, ihan käydään Ylä-Lapissa ja hoppu ei muuta kuin perään ja let's menok, niin tervetuloa. Tankavarsa pitää aina pysähtyä.
täällä pääsee vähän niin kuin pikkasen semmoiseen vanhaan kullankaivuun henkeen. Ja sitten tänne on tehty näitä lavasteita ja niin päin pois. Mutta täällähän on tosiaan niin, on ne vuosittaiset kullankaivukisat ja ne on iso happening. Mutta tämmöisenä paikkana, että jos tästä on ohi ajamassa, niin kannattaa pysähtyä. Kaffeella ainakin. Ootas nyt mikä tää. Niin. Niillä on jollakin ainakin tyylikäs kokoelma kasareita. Niin, tässä aamutuima aina hyvä käydä sitten, kun täällä päin ollaan, niin kiilopää huipulla. Ja tästä Suomen ladun pääpaikasta tai lähtöpaikasta sinne on 2 kilometriä, noin about 500, vähän yli 500 metriä tuonne ylöspäin. Sieltä pitäisi näkyä sitten monta hienoa paikkaa. Mutta kun ei ole muuta tekemistä, niin mä lähden sinne nyt. Hei hei! Siellä on nattaset. Eli nattaset tarkoittavat kahta tuommoista ihanaa kumpua, joista voi tulla mieleen nainen makaa selällään. Mutta siis nattaset on siellä todella kuuluisat ja mieleenpainuvat paikat täällä Kiilopää saaren eikä UKK-alueella. Niin jos suosittelen, niin käykää tuolla. Huiputus. Kiilopää on huiputettu. Ja nattaset. Aha, seuraava paikka. Nyt olisikin grilliä. Taas tekisi mieli joku hyvä hampu. Kahvitauko aina paikalla. On muuten hyvät muukit täällä huipulla. Siellä on Nelli. Jos tiedät missä olen ja oot käynyt, niin laita kommenttia nyt. Evästä välillä saada. Ollaan täällä Inarijärvellä. Tää on tämmönen pieni vuono tässä. Kauniita on. Kaunista on tää Nellimin takana. Ai että. Välillä grilliruokaa vastapainona, niin pikkuinen grillikala. Jos sen nyt sais tässä. Et ei ole vielä ollut kireet siimat, mutta mulla on ilta aikaa. Teko siitä vaan. Se on rajavyöhyke, pääsy ilman lupaa kielletty. Elikkä täällä ei ole vielä mitään, ei pensasaitaakaan. Mutta tästä jo kerrotaan, elikkä tää Suomen puolen rajavyöhyke alkaapi tästä. Tästä näin. Ja jatkuu tästä nyt sitten muutampia kilometrejä, siellä tulee sitten rajavyöhyke, siis semmonen viimeinen niitti, mutta tossa menee tosiaan Nellimin tie ja rajavyöhyke on tässä, että jos katsotte kartasta, niin tähän tekee tämmösen pikku mutkan täällä, tämä raja.
että joo, semmonen paikka. Täällä ollaan Nellimin, nyt päätty tie, Nellimin tie, ja niin se selviski sitten, että mikä se on. Tämähän on siis rajavyöhyke. Siellä on Venäjä. Niin siinä ei, AP ei mene sen pitemmälle tällä kertaa. Joo, no eipä siinä. Joo. Ei muuttako seuraavaan paikkaan. No niin, AP:n karavaani pysähtyi seuraavaksi tämmöiseen kuin Pielpajärven erämaakirkon lähtöporttiin. Tästä on semmoinen vajaa 5 kilometriä tuonne. Tuommoista aika kivikkoista polkua, mutta siellä pitäisi olla yksi Suomen kauneimmista kirkoista ja erikoisimmista paikoista muutenkin, niin kirkkomaaksi. Mutta mikä siinä? Nyt hoppu jää tuohon vähäksi aikaa parkkiin ja meikäläinen pinkoo tuonne. Lähdetään katsoa vähän, että minkälainen mesta tää on. Siinä on lammaspaikat ja tuolta pilikottaa jo erämaakirkko. Erämaakirkko, Pielpajärven erämaakirkko. Oh, hieno. Niin, tää on tosiaan täällä. Mulla meni autosta kävellessä noin tunti 20 minuuttia. Ja se oli noin vajaa 5 kilometriä. Nykyihmisillähän tää on keskellä ei mitään, mutta silloin kun tämä oli toiminnassa, niin tämähän oli täällä erämaassa kaikkien keskellä itse asiassa. Ja saamen kielessähän ei erämaa-sana edes ole. Eli se on niin suhteellista. Tää oli keskellä toimintaa. Täällä oli kokoontui pitkien matkojen takaa ihmiset ja he tekivät täällä kauppaa ja asuivat. Ja tietenkin kirkon menot oli siinä keskiössä. Nyt tää on täällä vähän syrjässä ja kutsutaan erämaa, Pielpajärven erämaa, erämaakirkoksi. Kaunis se on. Kerta kaikkiaan. Ajatella, että täällä keskellä ei mitään tänä päivänä, niin on näin hieno paikka, kirkko. Suosittelen käymään. Täällä on autta. Tietää istu vaan se kirkon penkillä. Selkä suorana ja mieli kirkkaana. Täällä se on nököttänyt vuodesta 1760. Annetaan sen nököttää täällä ainakin vähintään toiset saman verran, joten kunnioitetaan paikkaa ja mitään töhrimisiä tänne ei saa tehdä missään nimessä, eikä roskia jättää, eikä muutakaan kunnioittaa tätä kirkkopaikkaa. Näin. Ja nyt ei muuta kuin takaisin autolla. Tässä onkin merkitty, kuinka paljon tässä on ollut kaikenlaista rakennusta kirkkokentän alueella. Tossa noin. Terveisiä Lemmenjoelta. Hyvä kahvit täällä Lemmenjoella. Lemmenjoki, Suomen suurin kansallispuisto. Sattumosin täällä päin, niin käydään vähän haistelemassa, että minkälainen paikka tämä on.
tuolla nuin, täällä on pitkiä reittejä, onko tuossa 40 kilometriä, 30 kilometriä on ainakin tuota pisimpiä, mutta tuossa on tommonen kiva päiväreitti käydään Muurahaislammella. Ihan pikaisesti mutka tässä näin. Pieni tietoisku. Eli nyt kun ollaan täällä Lemmenjoen kansallispuistossa, niin täällä on valtavasti, niin kuin näette, kun kansallispuistosta kyse, niin kun ei ole hakattuja puita, niin täällä on tuommoista roikkuu, tuommoista juttua tuolta puista. Eli tästä näin, täällä tämmöistä näin, jos näette. Tää on luppo. Ja tämä on jäkälälaji, joka viihtyy, kasvaa siis puiden rungoilla. Ja tää on äärettömän tärkeä ravinnon lähde poroille talvella. Eli tää tippuu täältä valkoiselle hangelle nätisti ja ne syö sitä sieltä. Eli lupoksi kutsuttu. Ja niin kuin näet, niin täällä roikkuu ihan valtavasti. Se kasvaa täällä vanhoissa puissa. Tosiaan tää kansallispuisto, tää on tää Lemmenjoen kansallispuisto. Tää on 2855 neliökilometriä iso luonnonsuojelualue Metsälapin pohjoispuolella. Asumaton erämaa, lähes luonnontilainen erämaa. Tää on valtava alue. Ja tää jatkuu toki sitten vielä tuonne niin kuin rajan toiselle puolelle pohjoiseen. Tää kuuluu Sallivaaran paliskuntaan suurin osa tästä kansallispuistosta. Ja siellä on poro luku 7500 tässä yhdessä paliskunnassa. Ja täällä on useita kyliä, saamelaiskyliä, ja he käyttävät tätä. Tämä on heidän koti, heidän paikka, missä he ovat ikiaikojen ajan olleet ja harjoittaneet omaa elinkeinoaan. Eli tämä ei ole mikään huvipuisto, tämä on aito luonnonsuojelualue ja täällä on paikalliset, jotka käyttää tätä luonnollisesti hyödykseen. Tämmönen, mutta ilman muuta turistit ovat tänne tervetulleita, kuten tässä paikallisen saamelaisen kanssa tuossa vähän aikaa sitten juttelin ja tutustumaan, mutta tietenkin on aina kiva, että jokainen meistä vähän lukisi taustoja ja ei olettaisi asioita, niin silloin me kaikki tulemme keskenämme toimeen täällä ja voidaan nauttia. Ei näy karhuja. Reitti on turvallinen, kun jatketaan matka. Jäniskoski. Tää on tässä Inarintien varrella tämäkin, eli lähellä Inaria, Inarin kokka välillä, Inarin päätyssä oikeastaan näin. Ja on kuule aikastaan hieno. Täytyy sanoa, että vetää vähän hiljaiseksi. Tässä on hyvä paikka grillata ja kaikki puoli muutenkin viettää iltaa ja tulee näyttää olevan jotain huoltokäymälöitäkin. Siinä lähden seuraavaan paikkaan.
käydään Norjassa pikaisesti samalla kun tässä ollaan pyörähtämässä. Ei siitä sen enempää. Ollaan ulkomailla. Uskokaa tai äläkää. Lapista voi mennä autoa pitkin niin Ruotsiin kuin Norjaan. Molemmat ovat meidän rajanaapureita. Siellä on Suomi tuolla etelä. Siellä on etelä, tossa on joki välissä. Arvatkaapa mikä joki se on. Minä olen siis täällä Norjan puolella käymässä. Ja nyt minulla alkoi tuntumaan siltä, että taidanpa lähteä etelän maille. Elikkä silloinhan se on Suomeen. Täältä löytyy tämmösiä mukavia historiallisia teitä. Tuon viereisen päätien viereltä, niin kun tässäkin tää Utsjoki Ivalo välillä. Niin tää on vanha tie, mutta jostain syystä tää on tänne näin jätetty. Asfaltti on vielä ihan kohtuu hyvä, niin täällä voi puskaparkkeilla kivasti ja fiilistellä. Täällä Utsjoen ja Inarin välimaastossa, niin kuin tästä suht tuoreesta kyltistä nyt huomataan. Tämä on päätie, E75, niin kuin näette, aivan hyvässä kunnossa oleva. Ja jatkuu, tuolla on siis pohjoinen. Ja tämmönen highwayhan tässä on, että tätä pitkin sitten vaan mennä. Hoijaa. Tämmönen reissu. Ei mitään. Pikkusta vetoa. Oli vähän huonot ilmat ja niin päin pois, mutta hoppy kyllä kestää ja tää on kaikin puoli ihan terveessä kunnossa vielä. Ja olen yrittänyt pitää tätä kuin kukkaa kämmenellä, kuten metsämänikin. Niin kyllä se siitä pysyy kuuleni. Ei mitään, pikku fiksailujahan tähän aina haluaisi tehdä noita ledijuttuja ja muuta, niin niitä varmaan sitten lisää tässä seuraavan reissun tai seuraavan hoppuvideon kanssa. Joo, mutta joo, ei mitään. Kiitos kun katsoit videon. Kiitos kun seurasit tänne loppuun asti. Ja laitahan kanava tilaukseen, jos se vielä ole. Ja se liity nappikin siinä, niin pääset minun grilli kaveriksi sitten ja kaikkea ihanaa siellä puolella. Ja jos tulee jotain vinkkejä karavan hommista, hopuilystä, missä haluaisit ehkä meikäläisen käydä, niin ei muuta kuin sinne vaan. Ja kaikille muillekin karavaanareille niin oikein hyvää kesää ja paljon hyviä kilometrejä. Karavan hommia tulee tuossa vähän sitten myöhemmin taas lisää. Mutta joo, kiitoksia tästä. Nyt meikäläinen lähtee näihin kuviin, näihin tunnelmiin.